Taas mennään ja oikein hyvää perjantai-iltaa kaikille. Kello on tällä hetkellä 10:10. Mä tulin itse jäitä tossa muutama tunti sitten. Vedin hyvän pastan naamaa ja nyt maha kelluneena tässä sohvalla läppäriltä vähän kattelen teille näitä tämän päivän liigakierroksen tuloksia. Tänään tosissaan pelattiin liigan ensimmäinen kierros ja mä ajattelin teille, että mä vähän käyn näitä tuloksia tässä läpi, kattelen mitä mä veikkasin, miten ottelussa olisi käynyt ja miten siellä ottelussa oikein kävikään. Ihan BTV, mulla on ihan käsittämätön määrä tällä hetkellä energiaa. Äsken Snapchatissa mä kohkasin ihan sikapallon, silloin oli latekstuupit ja Niko Saaresta kaikki mun kohteena. Ei mitään järkeä, nyt tän videon kimppuun. Ensimmäinen ottelu, Jukurit Sport. Vähän tämmönen mestishenkinen kamppailu takavuosilta, menneiltä vuosilta. Ottelu siis päätyi tosissaan Sportin 3-1 voittoa. Pakko nostaa esiin mies. Kahden maalin mies tänä iltana, Olavi Vauhkonen. Vauhkoset, mä en olisi ikinä uskonut, että siitä tulee tämmönen liikan tasavahva purtaja, koska alkuvuosina kun mä katson, että toi on niin jäykkä jätkä, että tosta ei tule yhtään mitään, mutta siellä se vaan porskuttaa. Jukureista sen verran, että Jukurit on nyt siis uusi joukkue liigassa. Ja mun mielestä, kun nyt 3. kautta putkeen tulee mestisjoukkue, tulee tai siis nousee liigajoukkueeksi, niin mun mielestä Jukurit tulee pelaamaan tällä kaudella huonon kauden, tulee olemaan todellinen tiskerätti, mitä heitellään paikasta toiseen sen takia, että mä veikkaan, että Jukureille ei vaan yksinkertaisesti tällä kaudella riitä. Plus Sportti pelasi ekan liigakauden tosi hyvin mun mielestä toisessa kaudella. Ja viime kaudella KK:kin pelasi niin kuin mun mielestä ihan hyvän kauden kuitenkin olosuhteiden nähden. Mä veikkaan, että nyt kun 3. kautta tulee putkeen Jukurit meininkeihin messiin, niin Jukureilla ei vaan yksinkertaisesti tällä kaudella riitä mihinkään. Jyppi Ilves, toinen kamppailu. Ilves haki 3-2 voiton voittolaukauskilpailun jälkeen. Mä olisin ottanut, että Jyppi ottaa kun perus 4-2, 4-1, 5-1 voiton kotolta, koska Jyppi on aina ollut tosi kova kotijoukkue. Pitäis kalakukko päästä torilta hakemaan. Kalpa peli kans, 3. ottelu, se päättyy tänään. Kalpan voitto on 2-0 ja mä henkilökohtaisesti ootin, että Kalpa tulee sen voittamaan, mutta mä ootin, että siitä ei olisi tullut ihan noin tiukkaa, vaan että se olisi päättynyt 4-1 tai 5-0 tai 4-0. Aika murska lukemiinkin, mutta peli kans hyvin taisteli ja tosissaan Kalpa otti aika tärkeätkin 3 pistettä, että on kärkeä. Henkilökohtaisesti mä ootin, että Kouvolassa Saipa olisi voittanut, mutta KK Saipa 3-2. KK todellinen taisteluvoitto, tärkeät 3 pistettä. Mä haippaan KK:t paljon. Lukko IFK, mä ootin, että IFK tulee voittamaan. Jane myös voitti, mutta mä en olisi uskonut, että siitä tulee noin maalinen ja tasainen ottelu. 4-5 rankkareiden jälkeen päättyy IFK:lle. Ja Juomatti Aaltonen heti avausmaali ekas ottelussa. Mä veikkaan, että Juomatti Aaltonen tulee tällä kaudella ole todellinen. Siis niin kuin mä veikkaan nyt yhtiin liikan, se on liikan yhtiin kovimpia staroja. Siitä ei voi kiistellä kenenkään kanssa, mutta mä uskon, että tulee tekemään todella paljon maaleja. Mut hei, Hintsi! Sua tarvitaan tuolla. Tappara S:t. Jos mä olisin tänään heittänyt tulosvetoa Tapparaan, niin mä olisin todennäköisesti voittanut, koska mä tiesin, että Tappara tulee voittaa. Mä sanoin kaikille ennen liigakierroksen alkuun tänään, että Tappara tulee hakemaan kylmän, viileän, tasaisen, tylsän voiton. Ja niin siinä kävi. Tappara S:t 3-0. Hallitseva mestari kotikentällä perjantai-ilta. Ei jää mitään selittelyvaraa kellekään. Kärpille häviö, Kärpille häviö, lelelele. TPS Kärpät päättyy Turussa lukemiin 3-2. Ja mä oon fiiliksissä siitä, että TPS voitti. Mä veikkailin ennen iltaa, että Kärpät tulee voittamaan. Mä ajattelin, että ne tulee hakemaan sen vähän tapparanmaisen, tylsän vierasvoiton sieltä. Tai Tappara voitti siis kotona, mutta joka tapauksessa. Mut kyllä, näin se vaan käy. TPS ottaa tärkeän kotivoiton. Ja pakko kyllä sanoa, että mä olin niin TPSn puolella tossa ottelussa, vaikka mä veikkailinkin, että Kärpät voittaa. Mika Pyörälä tänään Turussa 2 maalia. Silloin kun Mika Pyörälä tuli backiin SM-liigaan, tai siis liigaan, mä mietin, että ihan oikeesti toi jäbä tulee hyytyy ekan tai toisen kauden jälkeen, mut miltä tää näyttää? Jäbä painaa taas 2 maalia ja on niin kun koko joukkueen iso stara tänään. Niin kun oikeesti, en mä tiedä. Tavallaan niin kun, mä aina veikkaan sen, että kun tulee näitä comebackkejä liigaan, että joku pelaaja, millä alkaa vähän olla ikää, se tulee niin kun NS lopettaa uran johonkin liigaseuraan, niin mä veikkaan, että se hyytyy aina sen 2 kauden jälkeen. Ja sit se vaan niinku, että se paska lähtee, tulee sieltä. Ja sit kun se on siellä pöntössä, sit se vaan menee tähän ilman mitään loppuhyvästä ja sinne viemäriin. Mut Mika Pyörälä on lentävä paska, mikä ei niinku muutu ripulipaskaksi.
vaan Mika Pyörälä on vieläkin hyvää paskaa. Kaikille kiekkojunnuille oikein hyvää kautta, kaikille liigapelaajille tsemppiä kauteen. Pakko muuten sanoa tähän loppuun vielä, että mua ärsyttää yli kaiken se, että mulla on tällä hetkellä iPhone, mikä lagaa ihan käsittämättömän paljon. Mä luulin tänään, että se meni hajalle, kun mä tulin hallilta, se ei lähtenyt käyntiin. Tai siis kun mä menin hallille, niin se sammu. Ja kun mä lähdin hallilta, se oli sammu. Ja sit mä luulin, että se on lopullisesti lagannut. Mut se ei oo! Mä nähdään seuraavassa videossa. Uskallatko mennä katsomaan someja?